Sanotaan seuraava biisi. On mulle henkilökohtaisesti tosi tärkeä biisi. Varsinkin vaikeilla hetkillä. Ja mä toivoisin, että tää olisi semmonen pelastusbiisi niille ihmisille, jotka kokee just tällä hetkellä jotain tosi rankkaa ja luulee, että ei päästä siitä yli. Se ei ole totta, kyllä kaikista pääsee yli. Ja tää on omistettu teille, jotka on joskus kokenut tai kokenut jotain sellaista. One day, we are the world today.